All right. Sitten puhutaan vähän Suomen prässipelaamisesta. Suomen peli-identiteetti perustuu paljon siihen, että me prässätään erittäin aggressiivisesti, täsmällisesti ja otetaan vastustajat tila ja aika pois heidän pelirakentelun vaiheessa ja pyritään myöskin pitää heidät kaukana pois meidän maalista. Se lähtee liikkeelle siitä, että meillä on ensinnäkin hyvä muoto, ollaan hyvin organisoidut jo siinä vaiheessa, kun pallo on ulkona pelistä. Sitten jos puhutaan vaikka vastustajan maaliheitosta, meillä on hyvä muoto, me ollaan valmiiksi ja tiedetään, ketkä lähtee mihinkin suuntaan. Sitten kun pallo pelataan peliin, ykkösjuttu on se, että me liikutaan syötön aikana lähelle. Me liikutaan syötön aikana lähelle, halutaan lyödä paine pallolliseen pelaajaan. Sitten meidän pitää tehdä hyvät tuet, painottomat laidalta, pohjalta. Me halutaan meidän ekaan prässilinjaan kaksi pelaajaa, sitten meillä on niin sanottu korrektori, tukipelaaja siinä tokas linjassa, kolmannes linjassa pohjapelaaja, sitten meillä on myös maalivahti siellä neljännes puolustuslinjassa, jotka kaikki puolustaa sitä tilaa siellä sen edessä olevien pelaajien takapuolella. Ja prässipelaaminen on sellainen juttu, josta me saadaan paljon energiaa meidän pelaamiseen. Kun me liikutaan hyvin, siinä pitää olla tietysti sellaiset energiatasot, me saadaan hyvää aggressiota sopivalla tavalla siihen meidän pelaamiseen sillä, että me prässätään oikein ja hyvin. Usein me saadaan myös prässäämisestä hyviä maalintekopaikkoja sillä, että me syödään se aika ja tila pois, pakotetaan vastustajan virheisiin siellä hyökkäyspäädyssä ja päästään nopeasti iskeen vastaan. Jopa suoraan siihen ekas linjassa tai sitten se pallo tulee meidän tokas tai kolmannes linjassa oleville pelaajille sen ansiosta, että me ollaan luotu hyvä paine siellä. Ensimmäisessä linjassa lyöty pallolle tarpeeksi hyvä paine, niin me saadaan todella paljon sillä aikaiseksi. Suomi on sellainen joukko, että ihan kuka tahansa vaan jengi tulee maailmassa meitä vastaan. Me tehdään niiden pelaaminen vaikeaksi. Ollaan inhottava joukko pelata vastaan sen takia, että me prässätään niin täsmällisesti ja hyvin.